Kalanin alttarikaapin maalauksissa esitetään, kuinka pyhä Barbara kääntyy kristinuskoon, pakenee, häntä kidutetaan ja lopuksi isä mestaa hänet. Taitavasti esitettyjen käsien avulla kuvatut hahmot puhuvat ja tuntevat. Samalla taiteilija ohjaa teoksen katsojien huomiota. Barbara keskustelee isänsä kanssa, selittäen rohkeasti kristinuskon kolminaisuusoppia. Isä raivostuu, Barbara pakenee ja isä lähtee taka-ajoon. Toinen paimenista paljastaa pyhän Barbaran olinpaikan. Nyrkki kuvaa jälleen vihaa. Isä kiskoo tyttärensä hiuksista vankityrmään. Barbaran kädet ovat sidotut. Hänet on hiljennetty. Tuomarin puhuminen esitetään hänen käsiensä välityksellä. Maalari on kuvannut ne aivan samalla lailla kuin aiemmin Barbaran kädet. Katsojan huomio ohjataan kuitenkin Barbaraan, jonka itseluottamus ei horju. Marttyyrien kidutuskuvausten tarkoitus keskiajalla oli muistuttaa Jeesuksen kärsimyksestä. Barbara kuvataan lähes alastomana ja väkivallan kohteena, aivan kuten ristiinnaulittu Jeesus. Teoksessa korostetaan pahantekijöiden rumuutta ja vierautta tuolloin tavanomaisilla keinoilla, kuten roikkuvien, takapuolen paljastavien vaatteiden avulla. Pahantekijät ovat tarinassa pakanoita, mutta yksityiskohtien avulla viitataan sekä islamin uskoisiin että juutalaisiin. Kristityt ja saraseineiksi kutsutut islamin uskoiset taistelivat eri alueiden hallinnasta. Juutalaisia vainottiin ja heitä syytettiin Jeesuksen tappamisesta. Erilaiset yksityiskohdat saivat aikalaiskatsojien tunnistamaan hahmot itämaisiksi. Kiduttaja on kuvattu juutalaiseksi, halventavalla tavalla. Tällä tuotiin esiin Barbaran ja Jeesuksen kohtaloiden yhteyttä, mutta samalla myös lietsottiin juutalaisvihaa. Alttarikaapin katsojat näkivät mestauksen, mutta tiesivät tarinan onnellisen lopun. Barbarasta tulee pyhimys.